Kevin Kouassivibenissan palasteli yhden juhannustauon jälkeen takaisin treenikentälle. Sujuiko lyhyt loma hyvin ja minkälainen fiilis joukkueella on tällä hetkellä? Joo, tosiaan lyhyt loma, yksi vapaapäivä pidettiin tuossa lauantai. Ei siinä hirveästi sitä fokusta pelistä pois otettu. Peli tulee tosiaan nopeasti edellisen jälkeen ja joukkueen fiilis on hyvä. Että odottavainen viime kauden finaali toistuu, niin on erittäin hyvä fiilis joukkueessa. Viime viikolla Jippo kaatui Joensuussa lukemin 0-1. Mitä mietteitä ottelu sinussa herätti? Ei ollut helppo peli. Se oli toki jo tiedossa etukäteen ja se nähtiin sit paikan päällä myös. Kaikki kunnia joukkueelle, että otettiin sieltä se 1-0 voitto. Se riitti. Seuraavaksi Suomen Cupissa vastaan asettuu viime kauden veikkausliigamestari KuPS. Minkälainen joukkue on vastassa, millaista ottelua odotat? Mä odotan hyvä tempoista ottelua, että KuPS on suoraviivainen ja pyrkii tosi nopeasti niin kuin eteenpäin ja maaliin kohti. Tulee kova tempoinen 90, mä uskon siihen. Olette edenneet Suomen Cupissa jo puolivälierin saakka. Millaisia tavoitteita olette asettaneet Cupin suhteen? No joukkojen sisällä ollaan vähän puhuttu, että halutaan totta kai finaaliin. Se on tässä kotikentällä, että mikä parempaa olisi olla finaalissa tässä. Peli kerrallaan, ottelu kerrallaan ja sitä kautta sitten mennään. Viimeksi kun pelasitte kotona, iskit hattutempun musan verkkoon ja voititte ottelun 5-0. Miltä tuntuu päästä jälleen pelaamaan kotona Veritas-stadionilla? Joo, se oli makea ottelu se. Ja tosiaan eka peli Veritaksel Interpaides ja 3 maalia siihen kruunuksi, niin se oli hyvä ottelu. Ja taas on kiva palata. Tässä on mun mielestä fiilis pelata ja nyt kun tulee kova vastus sieltä KuPS, niin mikä se parempaa. Kiitos paljon ja tsemppiä peliin. Kiitos paljon.